Terve. Katsotaan nyt, mikä on yleisimmin toistuva virhe retrospektiivi-seremoniassa. Useimmiten, kun kysytään tiimiltä, joka ei ole aktiivisesti lähtenyt kehittämään nimenomaan retrospektiivikäytäntöjä, miten heidän retrospektiivit kulkee, miten ne menee, niin se vastaus on, että ihan hyvin, että me tehdään retroja aina siinä sen meidän sprintin reviewn yhteydessä, eli sen sprintin lopetuskokouksen yhteydessä. Mutta juuri tämä on se useimmin toistuva yleisin virhe retroissa. Ja miksi mä sanon näin? Miksi mä sanon, että tämä, että retroja tehdään sprintin lopetuspalaverin yhteydessä, on useimmin toistuva virhe? Siinä käy nimittäin väistämättä niin, että se retro saa liian vähän aikaa. Kun sä pidät retron sprintin lopetuspalaverin yhteydessä, niin siinä käy niin, että sä annat sille retrolle 15 minuuttia. Se kaikki muu aika, minkä sä oot buukannut siihen loppupalaveriin, se käytetään siihen, että puhutaan, miten se sprintti meni, mitä asioita saatiin valmiiksi, mitä ei saatu valmiiksi ja mitä niille tapahtuu ja miksi. Mutta se varsinainen retro, missä olisi tarkoitus kehittää niitä tiimin toimintatapoja, niin sille ei jää tarpeeksi aikaa. Ja 15 minuutissa se tiimi ei saa mitään kunnollista retroilua tehtyä. Ja se syy sille on se, että vaikka siellä onnistuttaisiinkin löytämään jotain ongelmia, niin niihin ongelmien juurisyihin ei päästä 15 minuutissa kiinni, eikä ainakaan pystytä sopimaan toimenpiteitä, millä niitä juurisyitä voitaisiin lähteä parantamaan. Hyvä retrospektiivi kestää 1 tunnin ja hyvä retrospektiivi tehdään sellaisena aikana, että ihmiset pystyy siihen keskittymään ja niillä on energiaa käyttää siihen retro-mietintään. Ja sen takia hyvä retrospektiivi on tunnin mittainen kokous, joka ei tapahdu minkään muun ketterän seremonian yhteydessä. Eli kertaus, useimmin toistuva virhe retrospektiiveissä on se, että se on leivottu sprinttireviewon sisään ja siihen käytetään liian vähän.